Terve, mun nimi on Ando. Mä tuun tosi mielelläni kertoa mun oman tarinan, mikä vie rähinä räppäristä kansainväliseen ravintolaliiketoimintaan ja sieltä taas sitten designin maailmaa. Mun repussa on hirveä määrä työkaluja, mitä tulee sitten teidän viihdyttämisen lisäksi myös ihan niin kuin oman henkilökohtaisen tarinan rakentamiseen. Resilienssi, rohkeus on semmoisia teemoja, mistä mä puhun tosi mielelläni. Ja myöskin siihen, että miten rakennetaan tätä modernissa yrityksessä toimiva yrityskulttuuri, missä kaikki me päästään sitten kukoistamaan. Ei muuta kuin laita koodia, niin hoidetaan homma himaa. Kiitos.